No terve. Nyt on nätti päivä tuossa. Eikö ookin? Aurinko paistaa, mutta pakkasta on 10 astetta. Meillä täällä Kesälahella. Jaahas joo, täällä olisi mulla pikkuprojekti. Pikkuprojekti, nimittäin Volvo tuli taloon. Pääs käymään niin, että meikäläiselle jäi nyt tämmönen Volvo sitten ja näin. Tässä vaan pikkuinen ongelma, vika, joka pitäisi nyt yrittää korjata. Mä nyt saan valoja vähän tonne. Jep. Tuolla on tosiaan tuo ahtoletku. Se on halaakin. Sillä on hirmu halsti on tuolla, varmasti 10 sentin halsti on tuolla ainakin tuolla kyleessä. Ja mulla on semmoinen ajatus, että se pitää yrittää paikata. Ja eihän me olla siihen uutta letkua ole, mutta katsotaan, jos sen saisi noita romuja tuosta purettua ensinnäkin pieltä pois, niin sitten jos sen saisi tuosta katkaistua ja putken pätkä sinne väliin ja sitten vedetty noilla klemmareilla kiinni, niin kokeillaan semmoista patenttia. Niin, aina voi toki höpötellä viisaata tuolle kameralle, mutta jos sitä ei laita päälle, niin sehän ei älly kuvata. No ei tässä. Tosiaan tää nyt ottaa tää ilmanputsari otelo tästä pieltä pois ensin. Katsotaan sitten, minkä verran se antaa tilaa. No on se kyllä aika. Niin ja täällä lähtee. Eikö se lähtee se? Hyvä. Onkohan tuo tötterö miten vahvasti tuosta ainakin lähtö. Voi jukran poja. No ei kai se nyt. Mietahan kun se repsatti jo tolleen auki. Auki tuosta, että se oli. Se on vissiin sitten murtunut. Repäsi sitten loputkin. Hyvä vasu. No tuo ei ole niin kriittinen. Siihen vähän teippia laitetaan, niin kyllä myös se saadaan korjattua. Onko mulla tää ohtalampu pieni? On se pieni. Sitten avataan täältä tää letkun toinen pää irti. Sitä me en tiedä mikä tän on tosiaan halakassut tän letkun, mutta ne on vähän kuullut, että näissä on semmosia haasteita ollut. Onko se niin huonoa sitten, en mieti. Tai että tähänkin olisi jo yhden kerran vaihdettu. Liekkö. No onhan siellä halsti. Niinku näkyy, niin tossa. On siinä, se on semmonen 10 senttiä. Pitäisikö se tuosta keskeltä halstia, jos halakastaa nyt se ja putki väliin ja sitten. Silleen se pitää tehdä. Tuo alapia aika hankalassa paikassa. Tähänpä niin, me nostan tän vielä ylös, niin tää kahtuu, jos tuo alapia saa helposti. Niin. Sittenhän meillä ei ole mitään hätää. Se on helpompi irrallaan korjoo tässä ja laittaa sitten. Kun nyt kerta nosturi on, niin hyödynnetään sitä tässä. Eli sehän on nyt siis tuo. Ei toi nyt pitäis mikään hirmutemppu olla kyllä. Hirmutemppu tuosta. Vaan tuon ruuvin tuolla eikä oo, kattella on reikä. Mulla ei oo muuten ikinä ollut Volvoa, että tää on nyt ensimmäinen. Hyvin lähtee liikkeelle, kun heti pitää tehdä remontti. Tämä oli tiedossa jo. En mieti, tekeekö näillä mitään. Eipähän tämmöisillä halappisritsoilla eihän näillä nyt paljon aina silleen arvoa, jotta kunhan nyt höys jonaa minä palapelloa. Eihän tää toisaalta tää on vasta sisään ajettu, ulko tässä on reilu 600 000
vastamittarissa, niin ei tosinaan hyvin paha ole. Aika fiksuja nuo Volvon miehet, kun tämmönen rauta, niin tästähän voit tehdä tehty reikä klemmarille, niin veiselille tuohon klemmariin, niin tällähän voit kikottaa samalla tätä letkua. Nyt se pitäisi olla ihan irti. Ainakin oikein letku lähti, kun ei jäähytysnesteet valunut. Nythän se niinku vissiin pitäisi aika näppärästi sieltä tulla. Ja sehän tulee. No niin, on siinä semmonen halsti. Paljonko tää nyt on sit suunnilleen? Kävisikö tähän tommonen, mitä mulla on noita PE-putkia? No niin, tässä on paria eri kokoa, niin näistä nyt on paljon kummaa. Täytyy käydä. Eli silleen niinku tuo justiinsa tuo pieni. Se on nimittäin justiinsa. Se kun lemmarloilla, tuo lemmarin kohdalta on oikein tommonen vähän napakka. Ellei tää oo sitten, vaan tää nyt varsin samaan kokoinen. On se varmaan. Ylejää. Nyt sit semmonen pätkä, että se nyt tuo halakiima halstin tosta täyttää ja halsti on kyllä, vitsi se on kyllä vähän pahasti, se on tuonne mutkaa asti, mutta katsotaan nyt. Tuosta ainakin tuo mikä jää tuonne mutkan kohdalle, niin tuo on pyöristettävä, että se ei puhkos siellä sitä. Mitäs mies on tää puhtaaksi? Voisi se jos vähän VDtä tuonne sisäpuolelle. Liuottelua noin töyhkät mitä on. Sitten hangat on poltavasti. Akuun me pisti eilen lattautumaan se vähän. Vai joo. Tää on tosiaan seiso meillä tuossa jonkun aikaa tuolla aittojen nurkalla ja nyt sitten lopulta tehtiin semmonen ratkaisu, että auto tulloo meikäläiselle ja siinä se on. Katsotaan. Miten se pelittää? Pelittääkö mitenkään? Nythän me mietin, että sen kun olisikin saanut tuosta halakiimasta pujotettuun tuohon. Se voi olla kyllä semmonen. Kyllähän siellä lubrikanttia tuntuu olevan. Katsotaan, jos sen ei ratkisi hyvin oltavasti lisää. Niin. Pääsee sinne männään, mutta saapko sitä sit liuutettu suuntaan mihinkään, niin se on sitten vähän semmonen. Nyt se on ihan huulilla. Ihan huulilla. Sinne se männä. Nythän se olisi siellä. Nyt sitä pitää suohan vaan vähän ujutettuun tuonne, kun se on tuolla aika pahasti on tuolla mutkassa tuo halaki. Nyt se on siellä. Vielä vähän. Kyllä se nyt on. Se on jo useamman sentin tosta. Aamulla itse asiassa joku isokin levy. Tuo on sen verran pekehtynyt. Tuo ei se on pieni. Jos tuo pekehtynyt kävis tuon. Tuon kun sais tuonne, niin tuo se saattaisi riittee. Riittee meille, riittee.
Alkaa olla järvet kohta riitteessä tosiaan. Sen verran pitää maalata tuolla, että jotta se ei ota tuonne mihinkään hirveästi sitten kiinni. Saadaan kaikki paikalle. Arvaa vaan riittääkö, tää on liian iso tää lemmari. No voi veljet. Ei tässä riitä kiristys, se on kyllä siinä ja siinä. Riittäisikö? Mennään tarkalle. Mennään hyvin tarkalle. Tarkalle ja tarkalle. Oh. Kyllä se kuule kiristyi siihen. Joo, ja se jäi vielä ihan reilusti. Nyt se on kuitenkin tuo halkeama yläpuolella on noin. Täällä mennään reilusti tänne. Nythän mulla ei näitä systeemejä kyllä ole. Pannaan nippusitteitä. Mitään näitä mulla on. Ei ne nääkään antaudu ihan helppo. En tiedä, antaa vähän semmonen. Parempi tähän tilata kyllä. Se toisen meni. Parempi tähän tilata uusi letku, kun tuo sen verran pahasti halee. Katsotaan, jos tää on semmonen hätäensiapu vaikka toimii tässä. Nythän se alkaisi olla. En mieti, että tää on tänne pitkälle, en mä nyt enempää tätä lemmareita tuohon vetänyt. Tääkin on vähän semmonen yksi turraus koko hommava. Ne näillä kilometreillä ollaan jo vähän. Sopii jo vähän turrauksia ollakin. Katsotaan miten. Laitetaanhan tää nyt tänne. Muutenhan nuo näyttäis nuo putki mahtuva ja kaikki mahtuva tulla olemaan aika kivasti. Auto on ylhäällä ja nyt niin kuin näkyy, niin se on aika lähellä siinä menossa. Nyt se on siellä. Nyt se on siellä. Pikkusen se kikottaa tuolta toista reunaa, ehkä tuosta auki. Pikkusen kikottaa, mutta kunhan alkaa saada lemmari kiinni. Oikein kätisenä niin ei osaa oikein vasemmalla tuota ruuvimäiseliikkeet pyörittää. Jees. Ei lähde irtikään. Eikös tuo liene? Välttää moiselle eläjälle. Musta tää on tässä aika kivasti, että ei tää nyt pitäisi mitään suurempaa ongelmaa aiheuttaa. Uskotaan, että se siinä toimii. Jos vaan kestää, että ei sitten halakin lisää, mutta sitäpä se näyttäytyy. Pitää tilata siihen letku. Mä ajattelin, jos se olisi ollut vähän tommonen lyhyempi halakiima, niin se olisi aika hyväkin ollut tuolla. Nyt siinä on vähän tuo riski, kun se mennään tuonne nurkkaan. Siinä ei hirveästi ole sitä putkia, mutta eikös tuo siinä. Joo, mulla loppu akku kamerasta. Taisi loppua muuten tästäkin akku. Mä kävin tuossa syömässä ja vaihdoin nyt akun kameraan. Ja no nyt me sit kuitenkin jaksin tämän tieltä juurmultineen irti ja liimasi sen kunnolla ja pisti siihen kunnon teippaukset. Nyt sekin pitäisi olla paremmassa kunnossa. Ja nyt pitäisi olla tuokin kunnossa. Ja ei joskus tuo ilmanputsarin kotelo enää paikalle ja sitten kokeillaan miten tässä käy. Tämän vähän turroamiseksi. Aina välillä mennään vähän turroamiseksi, mutta omissa hommissa saa aina vähän turrailla. Narskautetaan tää kotelo paikalleen. Totta kai se nyt on hieman siinä mielessä turroamista, jotta kyllä minä nyt olen sitä mieltä, että pitää sitten tähän uusi tilata tuo letku. Se on joka tapauksessa sen verran pahasti on revennyt, mutta kun nyt haluaisin sen verran, että minä saisin tästä testiä ajoa, että onko tässä mitään muuta ongelmaa ja näin, että swapko tästä nyt sitten käyttöpeliä.
Siinä se nyt taitaa. Siinä se taitaa olla. Nyt laitetaan liitin enää. Tuokin ristetään glemmari. Noin. Nythän ne ois siinä. Uskaltaiskohan kokeilla käynnistää? Käypikö ärsyttää? Käypikö valtavasti ottamaan aivoa? No se nähdään nyt. Eikä siinä käydä nyt pienet koeajot suorittamassa. Hyvinhän tuo nyt vettää ainakin. Moottorin vikavalo pallaa kyllä, mutta se nyt on siinä varmaan pitää nollata, kun se on ollut tuo letkurikki, niin siitä ainakin. Joo, me tässä rantatiellä arvelin kokeilla. Tässä on sentään vähän hiekkoa vielä, kun kesärenkaat alla, niin ei kehtaa vielä lähtee hyvin hurjastelemaan. Kyllä se silleen nyt tuntuu ihan hyvin vetävän, mutta on tuohon otettavaa tuo uusi letku. Ei se on se semmonen turraustu, että sitä ei tiedä miten se. Mut semmonen tosiaan on tuo nyt Volvo. Ja se on nyt meikäläiselle jäämässä, katsotaan jos siitä sitten käyttöautoa tulisi peliä. Tää tosiaan vaihan tuossa vielä talvirenkaat, niin sit pääsee testailemaan paremmin. Siinä on katsastus on tosiaan reilun kuukauden päästä. Nyt tässä nyt vielä kerkii jää siihen mennessä tunnustella vähän, miten pelittää. Mutta automaatti on kiva ja hyvä topakka-autohan se on muuten aiottu, että ei siinä sen kummempaa. Mutta tämmösiä ähvääriä nyt sitten lauantai-päivälle. Se ei tuo aurinko monta tuntia vaan päivässä aina paista. Vielä tässä muuten on aikaa, niin kerkee vielä muillekin askareille. Mutta jees. Kiitoksia videon katselusta. Pistäkää videolle peukkua, jos tykkäsitte, niin palaamme taas. Ei kun morjes.